Tervetuloa Aivoviikon asiantuntijaluennolle internet-lukeminen ja kognitiiviset taidot. Olen Paavo Leppänen, psykologian professori psykologian laitokselta Jyväskylän yliopistosta. Ja tutkimusteemani ovat liittyneet oppimisvaikeuksien ja niiden taustatekijöiden tutkimiseen. Viime aikoina olen erityisesti kiinnostunut myös internet-lukemisesta ja haasteista koulukkaille ja oppilaille, joilla on oppimisvaikeuksia. Tällä luennolla käsittelemme internet-lukemista, tiedon rakentamista netissä ja kognitiivisen taitojen yhteyttä nettilukemiseen ja myös miten lukemisen ja tarkkaavaisuuden pulmat voivat muodostaa haasteita nettilukemisessa. Nettiympäristöstä on viime aikoina tullut yhä yleisempi oppimisympäristö ja näitä nettitaitojahan jo aletaan oppia entistä varhemmin, muun muassa puhelimen käyttö on aika tuttua jo ennen kouluikää. Tärkeitä tällaisia ympäristöjä ovat tietysti sosiaalinen media, internet, jossa seikkaillaan ja surffaillaan kuviksi ja hyödyksi, e-kirjat, erilaiset digitaaliset alustat, YouTube ja niin edelleen. Nettiympäristön tutkimukseen ja se siinä oppimiseen on herännyt yhä kasvavaa kiinnostusta ja paljon jo tiedetään, mutta vielä on myös paljon aukkoja, joita pitäisi selvittää. Ja yritämme niitä nyt tässä katsoa hiukan. Kuvitelkaamme, että meillä on annettu vaikka tehtävä koulussa etsiä pandakarhun tulevaisuudesta olevia tietoja ja miltä se näyttäisi. Kuten tällä sivulla nyt näemme, niin meille helposti Google-hakukoneesta avautuu vastaavanlainen näkymä, jossa on paljon erilaisia haun tuloksia. Tässä esimerkiksi näemme Jyväskylässäkin olevan tai Vaajakoskelevan suklaatehtaan web-linkin, jota saattaisi olla houkuttelevaa klikata, mutta se on kuitenkin epäoleellinen meidän tehtävämme kannalta. Sitten meillä on täällä toinen epäoleellinen linkki, joka on antivirusohjelmiston, eli virustorjuntaohjelmiston tekemä. Mutta sitten on paljon erilaisia oleellisia web-sivuja, jotka pitäisi pystyä myöskin klikkaamaan ja hakemaan, etsimään tietoa sieltä. Lisäksi netissä esiintyy paljon häiritseviä mainoksia, jotka vievät huomioon ihan muualle kuin mihin pitäisi. Voitaisikin ajatella, että tiedon rakentaminen digitaalisessa mediassa korostaa vähän eri taitoja kuin perinteinen oppikirjojen lukeminen ja opiskelukirjoista. Tällaisia taitoja ovat muun muassa ongelmanratkaisutaidot ja kyky etsiä monista eri lähteistä tietoa. Tällainen rakentuu oleellisesti tietysti aiemmalle tiedolle ja odotuksillemme, jo mitä meillä kyseisestä aiheesta on. Tämä edellyttää myös kykyä soveltaa ja koordinoida useita tämmöisiä ylätason taitoja. Ja näitä ovat tiedon hakeminen ja paikantaminen netistä sopivin hakusanoin ja tietysti sopivalla ja hyvällä hakukoneella. Sitten keskeiseksi on myöskin viime aikoina noussut erityisesti tiedon luotettavuuden arviointi. Esimerkiksi, että kykenisimme erottamaan disinformaation oikeasta tiedosta. Tärkeää on myös synteesin tekeminen. Joudumme kokoamaan sen tiedon eri lähteistä ja rakentamaan niistä yhteenvedon ja kokonaisuuden. Ja usein tämä tieto pitää sitten tehtävissä vielä kommunikoida eteenpäin. Kaikki tämä edellyttää toiminnan ohjauksen ja kontrollin taitoja. Näihin kuuluu esimerkiksi tarkkaavuuden suuntaaminen oleellisiin asioihin ja epäoleellisten asioiden poissulkeminen. Ja siten jollakin tavalla nettilukija onkin oman materiaalinsa tekijä, eikä pelkästään passiivinen lukija. Kerron hiukan meidän EASY-projektissamme ja siitä, millä tapaa olemme tutkineet nettilukemista. Tämän projektin ensimmäisessä vaiheessa toteutimme kouluilla
yli 400 oppilaalle, 6-luokkalaisille, tämmöisen nettilukemisen arvioinen. Ja se tapahtui simuloidussa internet-ympäristössä, jossa oli erilaisia tehtäviä. Kerron kohta tästä lähemmin. Mittasimme myös luku- ja kirjoitustaitoja. Sitten mittasimme kyselyyn erilaisia taustatietoja netti- ja lukutottumuksista ja digitaalisten välineiden käytöstä siellä kotona esimerkiksi. Sitten näistä yli 400 kutsuimme noin 150 oppilasta tutkimuksen toiseen vaiheeseen, jossa mittasimme kognitiivisia taitoja ja katseen seurantaa. Kognitiivisia taitoja mitattiin varsin laajalla tämmöisellä arviointipaketilla, jossa mitattiin sellaisia taitoja, joiden kuvittelimme liittyvän jollakin tavalla nettilukemiseen. Ja katseen seurantaa toteutettiin sitten simuloidulla nettitehtävillä. Lisäksi mittasimme myös aivojen toimintaa EEG:llä yhtä aikaa silmän liikkeiden kanssa erilaisilla tehtävillä, mutta niistä ei tarkemmin tänään. Nettilukemista kouluilla mittasimme siis tämmöisessä simuloidussa web-tehtävässä, jossa oli useita eri vaiheita ja useita erilaisia nettisivuja. Tehtävänanto tuli oletetulta koulun rehtorilta, ja hän pyysi oppilasta selvittämään, että kannattaako koululle hankkia energiajuoma-automaatti vai ei, ja piti etsiä tietoa siis energiajuomien hyödyistä ja haitallisuudesta. Ja oppilaan sitten piti kirjoittaa sopivat hakusanat ja etsiä näitä web-sivuja, eli googlailla suljetussa Googlen ympäristössämme. Tämän jälkeen oppilas poimi oleellisia asioita kohtaamiltaan nettisivuilta, ja nämä tapahtuu sitten sellaisen ohjelmaan liitetyn niin kuin sovelluksen kautta siinä. Ja sitten oppilaan piti arvioida nettisivujen luotettavuutta, kerron niistä kohta vähän tarkemmin, ja lopuksi tehdä sitten yhteenveto eli synteesi kokoamastaan tiedosta ja sitten kommunikoida tämä rehtorille ja kertoa perusteltu mielipiteensä, pitäisikö se energiajuoma-automaatti hankkia vai ei. Luotettavuuden arviointi tapahtui sillä tavalla, että oppilas näki asiantuntija web-sivun tai tämän tyyppisen web-sivun. Ja tällä web-sivu oli rakennettu sillä tavalla, että siinä oli, se oli rakennettu Jyväskylän yliopiston web-pohjalle sen aikaiselle. Ja tässä ensimmäisen silmään pistää, että tutkija vastaa, eli antaa niin kuin asiallista tietoa energiajuomista ja terveydestä ja niiden vaikutuksista. Kaupallinen web-sivu rakentui sitten siten, että siinä mainostettiin blogitekstin muodossa tällaista energiajuomaa sisua, joka oli nyt sitten tullut kauppoihin saatavaksi. Tämä oli meidän omaa keksintöämme. Oleellista tällaisen niin kuin luotettavuuden arvioinnissa, kriittisessä arvioinnissa, on ensiksi pyrkii selvittämään, että mikä taho on kirjoittanut tämän sivun. Onko se asiatekstiä vai onko se kenties vain mainosta? Tällainen niin kuin affiliaatio on oleellinen. Sitten tietysti olisi tärkeää kiinnittää huomiota, kuka tämän tekstin on laatinut. Kuka. Tässä on esimerkiksi asiasivu. Tapauksessa tutkija ja sitten tämän kaupallisen blogitekstin laatijana oli yrityksen viestintäpäällikkö, jonka pitäisi kertoa jo jotakin siitä. Ja sitten tietysti oleellista on myöskin tietää lähdetiedot ja katsotaan, niin niitä ei sitten täällä niin kuin näkynyt ollenkaan tässä kaupallisella web-sivulla. Sitten yhdessä näistä artikkeleista, jotka tuossa välähti, niin niissä tarkasteltiin näiden nettilukemisen suoriutumisprofiileja eri osa-alueillaan. Näitä osa-alueita olivat siis tämä
paikallistaminen eli hakunetistä, sitten asiasivun luotettavuuden arviointi ja samaten kaupallisen sivun luotettavuuden kritisoiminen tai kyseenalaistaminen ja sitten pääideoiden löytäminen, synteesin tekeminen ja tämä kommunikointi. Kuten tässä voidaan havaita, niin siellä melko lailla nämä oppilaat jakaantuu tämmöisiin erilaisiin profiiloihin vähän sen suoritustason mukaisesti. On tämmöisellä profiilianalyysillä saatu tulos ja näyttää siltä, että nämä melkein menisi ihan vaan pelkkä taso, mutta siellä näyttää, että esimerkiksi täällä hyvien ja erittäin hyvien joukossa on sitten tämmöinen pienempi ryhmä niin sanottuja tämmöisiä erittäin hyvin suoriutuvia, jotka eivät ole siis aivan tasaisesti hyviä kaikissa, vaan ne nousevat erityisen hyviksi tämmöisissä näissä kielellisiä taitoja vaativissa taidoissa ja sitten myöskin tämän asiasivun arvioinnissa. Hyvät ovat taas tasaisesti kaikissa hyviä. Ja vastaavasti, jos katsomme tänne toiseen päähän, niin havaitsemme, että siellä on samantapainen ilmiö, että siellä on melko tasaisesti heikkoja sitten näissä erityisesti neljässä viimeisessä, ja sitten nämä erittäin heikot vielä nousee täällä omaksi ryhmäkseen. Niitä on pienempi vähemmistö tässä, ja ne näyttävät olevan erityisissä pulmissa tämän asiasivun arvioinnissa. Sitten tähän väliin mahtuu joukko. Meillä vähän alle keskiarvon suoriutuja melko tasaisesti eri alueilla, ja sitten melko tasaisesti keskimääräisesti suoriutuvia eri alueilla. Ja sitten tämmöinen keskimääräisesti suoriutuvia joukko, jotka olivat kuitenkin, tai niillä oli erityisenä pulmana näiden kaupallisten sivujen arviointi. Se näyttäisi olevan jollakin tavalla hankalaa vielä kuudesluokkalaisille. No, miten sitten oppilaat, joilla on lukemisen ja tarkkaavaisuuden pulmia? Lukemisen ja pulmat niin kuin ala- ja yläasteen tässä siirtymävaiheessa kuudennella luokalla hän näyttäytyy niin kuin lukemisen hitautena eikä tavereihin verrattuna ja ongelmia on erityisesti luetun ymmärtämisessä. Tarkkaavaisuuden pulmat vastaavasti näkyvät vaikeuksina tarkkaavaisuuden suuntaamisena ja kohdistamisena, siirtämisenä oleelliseen asiaan ja myöskin riittävän kauan niin kuin ylläpitämisenä sen kyseisen asian kannalta. Ja nämä niin kuin heijastuu myöskin toiminnan ohjauksen pulmina, jolla ajatellaan, että ne liittyy vaikeuteen suunnitella toimintaa, aikatauluttaa sitä, sitten myöskin monitoroida omaa toimintaa ja arvioida, että onko pysynyt kenties omassa aikataulussaan ja pysyykö omassa tehtävässään. Että se on semmoista niin kuin lyhyemmän ja pidemmän tähtäimen oman toiminnan arviointia. Tämmöiset tarkkaavaisuuden pulmat esiintyy usein lukemisvaikeuksien kanssa yhtä aikaa. Ei tosin kaikilla, niin kuin tässä meidänkin tutkimuksessa näemme. No, miten nämä erilaiset oppimisvaikeudet sitten vaikuttavat nettilukemiseen? Tässä seuraavassa olemme nyt katselleet, että miten nämä erilaiset oppijaryhmät sitten sijoittuu, jos katsotaan näitä nettilukemisen suoritustasoprofiileja. Jos lähdemme vaikka katsomaan näitä tyypillisesti oppijoita, joita oli vähän yli 300 tuossa, niin näemme, että niistä 25% noin suurin piirtein niin sijoittuu tänne alle keskitason nettilukutaidoissa, jos katsotaan niitä ihan niin kuin niitä ryhmiä, mitä äsken tarkastelimme. Vain pieni prosentti ovat erittäin heikkoja tai heikkoja nettilukutaidossa. Eli suurin osa ovat siis joko keskimääräisesti tai paremmin suoriutuvia. Ja näiden joukossa on varsin iso joukko myös hyvin suoriutuvia ja sitten erittäin hyvin suoriutuvia eri nettitaitojen alueilla. Sitten jos tarkastelemme oppilaita, joilla on tarkkaavaisuuden pulmia, niin havaitsemme, että niistä noin 60% sijoittuu tänne alle keskiarvon suoriutuviin ja noin 25% vielä erityisen heikosti suoriutuviin.
Näihin verrattuna hitaat lukijat, niitä on kutakuinkin sama määrä sitten, jotka on alle keskiarvon suoriutuvia, mutta paljon vähemmän sitten niitä, jotka ovat erittäin heikosti suoriutuvia. Sitten jos tässä katsomme, mitä tapahtuu niille, joilla on molempia lukemis- ja tarkkaavaisuuspulmia, ja havaitsemme, että niistä noin likipitään 90% on alle keskitason suoriutuvia nettilukemisessa, ja niillä on, että niistä kuuluu myöskin tänne erittäin heikkoihin suoriutujien vähän enemmän vielä kuin tarkkaavuuspulmasten joukossa. Eikä siellä tässä porukassa ole yhtään sellaista, jotka olisivat hyviä suoriutujia tai huippusuoriutujia. Hyviä suoriutujia noissa kahdessa muussakin ryhmässä on vain vähän. Millä tapaa sitten erilaiset kognitiiviset taidot selittävät nettilukemista? Ja tässä tapauksessa nettitekstin luotettavuuden arvioimista yhtenä esimerkkinä. Kokonaisselitysaste tässä nousee 34%. Katsomme kohta vähän, mitä se tarkoittaa. Laitoimme tilastoanalyysin useita erilaisia meidän käyttämiämme kognitiivisen taitojen suorituspisteitä. Ja sitten kun vaikka niitä laitettiin sillä tavalla, että siellä lähdettiin, että on vähän semmoista perustaidoista ensin kyse, perusprosesseista ja sitten vähän ylemmän tason taidoista, jotka liittyy erityisesti lukemiseen ja sitten tämmöistä kielellisestä vielä yleisemmistä ja niin kuin lukemisen taidoista. Meillähän on aikaisemmin ollut semmoinen havainto myöskin noista isommassa aikaisemmassa tutkimuksessa, jossa äänen lukeminen ja luetun ymmärtäminen selittää aika ison osuuden yleisellä tasolla nettilukemisesta. Mutta tässä nyt katsomme sitä erityisesti tähän asiatekstin luotettavuuden arviointiin. Visuaalista tarkkaavuutta arvioitiin sillä tavalla, että siellä piti tunnistaa täsmälleen samanlainen visuaalinen hahmo, tässä tapauksessa kasvo. Ja tässä oli kaksi A4 kokoista sivua, jota piti riviriviltä käydä ja löytää juuri samanlainen hahmo. Joka vaatii siis tarkkaavuuden suuntaamista, ylläpitämistä sekä myös aika tarkkaa visuaalista havaintoa. Tuossakin on yksi kasvo, joka on vähän samantapainen, mutta pikkusen eroa ja se ei siis kelpaa tähän. Verbaalista työmuistia arvioitiin sit sillä tavalla, että esitettiin joko sanaa pareja tai sanaa sarjoja lapselle, esimerkiksi kenkä, maito, vene, sitten hetken päästä rotta, katto, kynä, ja sitten kysyttiin, että no, toistatko sen, mikä sanottiin ensiksi tai toiseksi. Ja ymmärrämme, että tässä työmuisti kuormittuu, kun sanasarjat vaikeutuu, niin kun lisätään enempi sanoja sinne. Fonologisia taitoja, jotka liittyy tämmöiseen niin kuin äänteiden käsittelyyn ja äänten käsittelyyn kielessä, niin mitattiin tämmöisellä äänteen poistotehtävällä. Me esitettiin koulukkaille esimerkiksi tämmöinen sana kuin halnesko. Mitä tapahtuu, jos siitä poistetaan äänne, tulee halneekko? Tällä on tärkeä merkitys varsinkin lukemaan oppimisen vaiheessa, koska kirjaimet täytyy muuttaa sitten foneettiseksi, äänteelliseksi koodiksi. Nopea nimeäminen on aika semmoinen jännä taito tai ominaisuus, ja se on tavallaan kyky niin kuin nimetä nopeasti varsin tuttuja esimerkiksi aakkosia tai sitten esineitäkin, ja niillä, joilla on lukemisen sujuvuudessa ongelma, niin usein havaittu pulmaa myöskin tässä nimeämisen nopeudessa. Jollakin tavalla se edustaa sellaista jonkinlaista hidasta hakemista sanavarastosta. Sitten meillä oli sanavarastotehtävä erikseen, jossa kysyttiin esimerkiksi, mitä tarkoittaa juonitella, ja paljon erilaisia sanoja piti selittää. Me nähdään, että kukin näistä taidoista selittää aina jonkun osuuden, ja toinen taito hiukan siihen päälle, aina tieten prosenttiosuuden. Esimerkiksi sanavarasto näiden edellisten lisäksi selittää noin vajaat 10%. Ja sitten
ääneen lukeminen ja luetun ymmärtäminen selittivät lisäksi vielä noin 9% siihen päälle. Ja aivan vastaavat kognitiiviset taidot selittivät myöskin muita näitä nettilukemisen osataitoja, tosin vähän erilaisilla kognitiivisten taitojen profiileilla. Eli tässä näemme, että kognitiivisilla taidoilla sieltä perustaidoista lähtien ja sitten ylemmille taitotasoille tultaessa, kuten fonologiset taidot, jotka liittyvät lukemiseen oleellisesti, ja kielelliset taidot, kuten sanavarasto ja sitten itse lukutaidot, niin ne yhdessä selittävät aika ison osan nettilukutaidoista, mutta selittämättä jää vielä noin 65%. Eli sillä on paljon tekijöitä vielä, joita me emme tiedä emmekä tunne, mitkä liittyy näihin nettilukutaitoihin. Ja mielenkiintoista on se, että likipitäen samanlainen profiili kognitiivisissa taidoissa selittää myös sitä, että mihin tämmöisen nettilukutaidon profiiliin oppilaat kuuluivat. Ja tässä se selitysprosenttiosuus on noin 29%. Sitten jos tarkastelemme sitä, että miten nämä eri profiileihin kuuluvat tavallaan oppilaat, niin miten ne eroaa eri näissä kognitiivisissa taidoissa. Se on pikkasen niin kuin vähän sama asia, mutta toisesta näkövinkkelistä. Ja tässä tarkastelin sillä tavalla, että ryhmittelin nämä perus, voisi ajatella tämmöiset niin kuin kontrollin ja toiminnanohjauksen taidot, kuten tarkkaavaisuus, kuvien haku, tehtävä mittaa myös visuaalista kykyä ja tarkkaavuutta, ja sitten verbaalinen työmuisti niin kuin yhdessä nipussa, ja sitten toisessa nopean nimeämisen taidot, nämä fonologiset taidot ja sanavarasto, eli tämmöiset kielellis- ja fonologiset taidot, ja sitten itse niin kuin lukemistaidot, joihin kuuluu tämmöinen ihan peruslukutaito, mekaaninen lukeminen, ääneen lukeminen, luetun ymmärtäminen. Ja katsotaan, miten nämä niin kuin eri nettiprofiiliryhmät eroaa. Niin havaitaan selvästi, että tuossa on tämmöinen keskimääräisesti suoriutuva näissä eri taitoalueilla. Ja siellä nämä erittäin hyvät ja hyvät nettilukijat ovat kaikissa näissä taidoissa toisia yläpuolella. Sitten tuossa on ne kaksi keskitason ryhmää ja suoriutuivat noin keskitasoisesti myös kaikissa näissä kognitiivisissa taidoissa. Mutta sitten nämä kolme tänne heikompaan nettilukutaitoryhmään kuuluvaa, niin selvästi nämä perustaidot täällä, tarkkaavaisuus ja visuaaliset prosessit ja verbaalinen työmuisti jää varsin heikoiksi, ja sitten erityisesti lukemiseen liittyvät taidot. Mutta sitten nämä, niin kun, jotka edeltää tavallaan lukutaitoja, jotka ovat tärkeitä sen oppimisen kannalta, niin niissä ei ole niin suurta eroa. Ja mielenkiintoista on myös katsoa, että vähän samantyyppinen profiili syntyy silloin, jos haluamme tarkastella, minkä voisimmekin jo arvata aikaisemman perusteella, että tyypilliset lukijat, sitten jos katsotaan lukipulmaset, tarkkaavaispulmasta ja sitten nämä, joilla oli molempia pulmia. Ja täällä tyypilliset lukijat ovat kaikissa näissä kognitiivisen taidon jutuissa myöskin selkeästi niin kuin toisia yläpuolella. Mielenkiintoisen ryhmän muodostaa nämä tarkkaavaisuuspulmaset. Ne ovat täällä tämän punaisen viivan kanssa, joka on siis lukipulmaset, niin samalla tasolla näissä peruskognitiivisissa taidoissa, hiukan yläpuolella näissä lukemisen kannalta oleellisissa taidoissa, kielellisissä ja fonologisissa taidoissa, mutta tietysti heillä ei ole sitten lukemiseen liittyvää mitään pulmaa. Kun taas vastaavasti sitten ne, joilla on lukemisen sekä tarkkauden pulmia, niin ne jäävät myöskin täällä heikommiksi näissä peruskognitiivisissa taidoissa, ovat lähes samalla tasolla lukipulmaisten kanssa näistä lukemiseen liittyvissä kielellisissä taidoissa, mutta sitten ovat todellakin samalla tasolla myöskin täällä aika vaikeuksissa täällä ihan lukutehtävissä. Tällä tavalla näemme, että ne on aika samantyyppiset profiilit niille, joilla on vaikeuksia nettilukemisessa,
ja joilla on sitten näitä oppimisvaikeuksia. Voisimmekin yhteenvetona todeta, että kognitiiviset taidot ja näihin, jos luetaan mukaan peruslukutaitoja, siihen oleellisesti liittyvät taidot, niin ne selittävät myöskin nettilukutaitoja. Ja hyvin samantapaiset kognitiiviset taidot, kuten tämä visuaalinen tarkkaavuus ja verbaalinen työmuisti, lukemisen sujuvuus ja luetun ymmärtäminen, nämä erottelee sekä siis näitä nettilukuprofiiliryhmiä, myös että oppimisvaikeusryhmiä. Se kertoo siitä, että ne vähän nämä nettilukuprofiilianalyysi sekä oppimisvaikeusryhmien tarkastelu vähän ryhmittelee samoja lapsia niin kuin heikkoihin päähän. Ja oppilaat, joilla on oppimisvaikeuksia, ovat yliedustettuja siis näissä ryhmissä, jotka suoriutuvat alle keskitason nettilukemisen eri osa-alueilla. Mutta on hyvä muistaa, että eivät kaikki, joilla on tarkkaavaisuuden tai lukemisen pulmia, ole ollenkaan heikkoja nettilukijoita. Me tarvitsemmekin lisää tutkimusta siihen, että mitkä tekijät kenties niin kuin auttaa heitä pärjäämään hyvin nettilukemisessa. Millaisia suojaavia tekijöitä siellä on. Kiitoksia tarkkaavaisuudestanne. Tutkimuksemme jatkuvat ja selvittelemme asiaa lisää. Ja varmaan kuullaan myöhemmin lisää näistä. Tässä on lopuksi vielä tutkimusryhmämme esiteltynä. Ja sitten vielä nuo artikkelit, jotka välähti, jotka liittyy erityisesti näihin tutkimuksiin, joita nyt esittelin. Nämä löytyy helposti googlaamalla myöskin netistä ja Jyväskylän yliopiston sivulta avoimesti saatavana. Kiitoksia.